Elissa on ehtinyt välissä sanoa, kun pizza on pitänyt puketa unia unista ulos ja heilua lapioiden kanssa ja laittaa somali supreemia ja muita maailmalle. Hiki on, mutta hyvä meininki. Oikein hyvä. Aivan ihanaa. Suomen puolesta tämä pizza, mutta varmaan jollain muulla on nyt sitten joku muu hyvän tekeväisyyskohteen puolesta. Tämä on aivan mahtavaa. Parempaa ei voi olla edes Italiassa. Meillä on täällä Nasa Rossossa ollut huikea päivä. Paljon asiakkaita, paljon pizzoja. Hieno tunnelma, hyvä meininki.